just near me there, dreaming. If you could pass me those details, because we really try to punch a hole in that to get that upward, not just for what we're doing, but to try and get more HEMA associated with the school. Because we have the facilities. This is the school, right in our gymnasium. The Dornishman's wife was fair as the sun, and her kisses were warmer than spring. But the Dornishman's blade was made of black steel, and its kiss was a terrible thing. The Dornishman's wife would sing as she bathed in a voice that was sweet as a peach. But the Dornishman's blade had a song of its own, and its bite sharp and cold as a leech. As he lay on the ground with the darkness around and the taste of his blood on his tongue, his brothers knelt by him and prayed him a prayer, and he smiled and he laughed and he sang. Oh brothers, my days here are done. The Dornishman's taken my life. But what does it matter, for all men must die, and I tasted Dornishman's wife. La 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 la. And as it grows, it's going to get more. There's definitely a demand for people in the town of Kittilä, the schools, the associations of making this absolutely official. So we can either wait for it, or we can hit this in July and get this going. But I think if there's one thing I want everybody to walk out of tonight, that Sokohuto Association gotta happen. We have the resources, we have people that are motivated, we have the skills. I'm sure we have amongst near 1,000 buffers, past and present. Skenaario jatkui hetken, viimeistään jäi selkään minne, teiniskirmi ilmeinen. Linjan taakse hän vähi, teiniskirmi dualvieldi, aikoi juuri juosta selkään sen. Linja jyrän vanha näki vastaan tulevan, se juuri oli tullut respaltaan. Kas linja jyrän monen sovun veteraani, ei kuin kerran ehdi respaamaan. Katselivat toisiansa linja jyrän paisansa, tunsi kummaa kirskuntaa. Sanoin, päästät hirmojani, enkä ole eläissäni nähnyt mitään yhtä typerää. Mua haittaa, jos sun nopeutes mut katkeraksi saa. On juoksematta hauska suorittaa. Tun puhelin lyö luulot pois, käy ristalle sun ties. On skinen paras kilpimi. Taas mun täytyy heti mennä.
good friends that we don't Anna sinne EA-kysymys. Like two guys specifically, we fight the Black Hands Tässä Formation, on so the Miyake Shields, very aggressive, the guys who are really damaging, the Ures, the guys who are like the top competitors, one's a border guard, the other guy's like a scuba diver, and like we love fighting for three of us, but this year I had to manage Swiss guys. Revin itseni irti ja pakeni. Revin juoksin syvälle metsään ja syvään. Jouduinkin. Oli pakoni toivon täyteinen. Luulin pärjääväni yksin, vaan tiennyt en sinut tarvitsen. Kuu saa valtansa auringolta, jolta vain lainaa valoa. Saa vallan auringolta, jolta vain lainaa valoa. Olen yksin ja yksin nyt kai jää. Lienekö minulle paikkaa mihin kallistaa pään? Koetin tavoittaa onnea suurempaa. En enää haikaile kultavan kyydyn hopeaan. Kuussa valtansa auringolta, ja vaikka näyttääkin hohtavalta, ei valoaan se yksin ja saan vallan auringolta, jolta kuu vain lainaa valoa. Vaikka hukkasin nyt vielä sanan. Ihan noin kahdesti. No niin. Tää on niinku... That's the big reason where like it's all about the scene. So he's been, as much as what I've been doing, he's been like in the background helping me out non-stop, like funneling down stuff because it's all about the scene. The international part is the next big scene for him. So it's one of the reasons why I'm just like I'm fully behind him with this shit. Where it's just basically it's like I've seen it give results time and time again about these raps. So it's Paina mun otsan, sun otsasi vasten. Tätä hidasta tunne en. Sun on lähteä kympiltä. Sulla on 2 kenkää, sun pois päästä. Anna mulle tämä hetki vaan. Haluun sentään mieleeni muistaa. Sillä jos meillä ois vaan tää yöaikaa,
kesästä muistaa. Paetaan katseita kalmaareihin. Törmätään kuitenkin syvenneihin. Haluan omia sut kokonaan. Hävitä hiljaa minun huulien taas. Anna mulle tämä hetki vaan. Haluun sentään mieleni kuistaa. Sillä jos meillä ois vain täyaikaa. Haluan ainoana sen tästä kesästä muistaa. Lähdet pois ja kaukomaille. En halua tutustua, kun sä sattuisi. Kerron susta tän, että muistaisin. Joskus käy niin, että rakastuukin. Anna mulle tämä hetki vaan. Haluun sentään mieleni kuistaa. Sillä jos meillä ois vaan täyaikaa. Haluan ainoana sen tästä kesästä muistaa. Haluan ainoana sen tästä kesästä muistaa. Olennaisen asia on se, että kaikki ei tässä. Se ei toimi. Oliko täällä nyt puolta tällaisia? Jonkin verran tällaisia. Kuinka paljon tuossa on? Aloitat sä tästä suoraan? Pieni pyöriminen. Aloitat sä tästä suoraan? Mä aloitan vasta tasalta. Okei. Aloitanko se kaikki on toisesta? Saat esitellä vielä mikä on. Jee! Jee! En tiedä kuinka osa katsoja on striimissä. Ei se katsojamäärä. Kyllähän tästä niinku sille mielellä esittyy. Ohjeistuksena, että siinä on näin paljon seuraavaa kehämällä. Mä tulin sinne, niin mun täytyy päästä, jos mä Kylmä kuin metalli, tyhjä kuin sydän. Sitten tässä ei ole liikennettä. Minä olen matkalla kylmä kuin metalli, tyhjä kuin sydän. Ei sitä vielä näe, ei sitä vielä näe. Maaliskuun aurinko, älä menkää. Päivä
sitä vielä näe, ei sitä vielä näe. Ja ennen kuin aurinko jäätyy, se palaa hetken hurjemmin. Ja ennen kuin silmämme sulkeutuu, mitä kaikkea ne vielä näkevää. Kuuma kuin metalli, täysi kuin sydän. Minä olen matkalla takaisin. On kuuma kuin metalli, täysi kuin sydän. Ei sitä vielä näe, ei sitä vielä näe. Joskus yltää tuo valo tännekin ja minä muistan paikkoja, joissa en ole käynyt. There's a Bronze Age road that goes from Egg at the bottom of the mountain up to this. Let's already do like 11 to this. There's something No niin, no sit se on ensimmäinen samalla. Kun mä oletan, että se on paljon pahalla, jos se on kerran. Ei se oli ihan Okei, ehkä tuolla oli vähän mä vielä säättiin katsoa vähän. Ei tuu, jos Pomsa ei tuu, niin Jippu saattaa pelastaa. Okei. Hyvä. Hyvä jos on hyvä. Minä haluan luovuttaminen. Sehän on tää niinku tapahtuman vapaaehtoisten slogan. Yhteen. No siis tässä on lähinnä se, että mä oon yrittänyt välttää tätä relapsia. Joo. niin. Mäkin sen jälkeen, kun vaikka sanoin, että mulla olisi ollut Sveitsissä työkeikka tällä viikolla, mutta se peruutusta. Sitten Iida Ami ehti just siihen väliin kysyä, että joo. Sitten meni muutama viikko ja sitten Oslossa olisi kisojen järjestäjä. Hei, tuu tänne meille Osloon tuomariksi. Että maksetaan sulle lennot ja majoitus. Mutta se on voinut vituttaa, koska se on sellainen kisa, joka mä oon voittanut viimeiset 2 vuotta putkeen. Nyt mä en viitti kisaan back-to-back viikonloppuun, kisa just viime viikonloppuna. Sitten on voinut vituttaa katsoa nyt pitkä mekka, mutta nyt on ollut silleen, en mä vittu boffaan näin nopeasti kuin nää pojat täällä. Sä käytät tätä kisaamassa sun. Mä oon tuollainen kaikissa. Niin en oo. Se on mennä kehään raketti. Se on ihan. Mä kävin ottaa sen yhden ropekan voiton ja sitten sen jälkeen mä sanoin. Sä oot voittanut kaikissa lajeissa. Se on niin kyllä. Se oli toki silleen, että finaalissa. Joskus ostat sen purjehdin seuraavaksi nämä voimat aina ei anteeksi on lukee. kärjessä sääksi. Kylmästi ohjaat sen kohti satamaa varmaa. Hirvele mitään töitä. Äitei mulle kertoi, joskus ostat sen. Purjeet hyvin airoin, lähdet merelle. Venhon kärjessä seisot, ylvästi ohjaat sen. Kohti satamaa varmaa. Tässä on Kirvele riittää
siellä on iltapala. Ei ole. Oliko meillä 2 minuuttia? No vittu. No ei, mä oon duunissa. Etsi jotain. Siis mä voin tulla golfkentillä, mutta tästä 20 aina minuttaa katsoa. Hirveen kiva, että tuolla vaan hyppyjä ja kikkaa menee. Tuolla on ihmisiä, että tulee huutamaan ikävästi ja huutamaan maailmassa, mitä he tuo. Eli jos mä tuun kähdinä sinne, kun sä pelaat golfia, mä pääsen painiin jonkun kikkuuntuneen keski-ikäisen miehen kanssa. Sellainen mahdollisuus. No niin. Haastat riitaa joka ikisen kanssa tuon väen kanssa, että mä pääsen menemään. Sataavissa paikka joku kartalla, ettei ne mitä me katsottiin, oli sellaista niin ylänyt golfkenttä. Sehän olisi tosi täydellinen. Sellaisia on Suomessa, kun ne kaikki on aika huonolla sijainnilla. Silleen on ylänyt golfkenttä. Mun täytyy sanoa, mä ihan pikkusen katkera siitä, että löysitte vielä yhden paikan Orrenelmassa järjestää sotaa. Kyllä. Vittu! Miksen minä keksinyt Se oli työn ihan tekemisen takana, mutta sieltä se löytyi. Nice. Joo, koska siis sanotaan näin, että kyllä se Hirsillä oli sellainen, skenen ollessa nuori se oli vielä ihan mahdollinen paikka. Jälkeen kun miettii, että mitähän vittua kirjoitetaan niin hukasami. Ei tää kilometrivuossi kenttätaistelukentillä, mikä on, kun olla siellä koko aamu. Hyviä ekstra askeleita tapahtumassa, ja ei tuu mitään muuta kuin ekstra askeleita. Se oli mun eka sopu ja mä muistan, että tänä päivänä. Se oli mulle normaalia. Kyllä tällaisia sotahuudot siis on. Niin, ja siis meillä kuitenkin meni paremmin kuin 2010. Mikäs vuosi se oli? 2010. 2010 oli se, kun marssittiin naapuriin. Mikä se on tässä kanssa oli? Parves, 09. No vai? Oliko 2010 se, missä oli
Sohikuorma aja takas pimeydessä, kilvet on vaan kaunistus, heijastus tölkissä ja mulla ois ollut valmiina täs yli tässä, mut se ei oo sua varten. Mikäs tässä nää on näitä, pidellyt kyyneliin, pidellyt säitä, en enää välitä, kyllä niin mä väitän, mut oon miettinyt sua joka päivä. Sä luulit, et ne ollut valmis varmaan, mut kun mä kaiken saman olisin voinut antaa. Se sanominen tuskin sulle enää auttaa, kun joku ehti sut jo kotiin, jos saattaa. Ja mä kuulin, et sulla on Juli pidellyt, mä luulin, et oisin siinä ite nyt sunkaan, mut sut saa joku kuka olikaan, fucking linjamyyränen. Ai mietin, et kantais meidän nimeä, sitä ryypätty meidän sahtikuorma aikanaan, mut sut saa joku fucking rouvakilpinen. Mä en oo suolainen, ei niin voi väittää. Sit miten hyvin tervenee tai niin näyttää. Tai sit miten se sun antamaa nahkaa käyttää. Kun mä julluilin jotenkin, kun me taas selvää otettiin, et kaikesta selvittää tai ainakin niin ite oletin. Nyt voi vaan haikailla, sä lensit pois kuin harhama. Oisin antanut glorian, mut en jaksanut kai skirmata. Nyt vihaan jokast nokkia ja onneks konkas Anttilat. Sanoin, että yli vaan, mut taitaa silti tikata. Elämä jatkuu niin ne hokee. Täs fiiliksissä poden niin kulta tahto hopeilen illalla. Ja mä kuulin, et sulla on Juli pidellyt. Mä luulin, et oisin siinä ite nyt sunkaan. Mut sut sai joku kuka olikaan, fucking linjamyyränen. Ai mietin, et kantais meidän nime, meidän lippu ois piirretty siihen aikanaan. Mut sut sai joku muninen vaan, fucking rouvakilpinen. Sohukuorma aja takas pimeydessä, kilvet on vaan kaunistus, heijastus tölkissä ja mulla ois ollut valmiina tää kaikki tässä, mut se ei oo sua varten. Ja mä kuulin, et sulla on Juli pidellyt, mä luulin, et oisin ollut siinä ite nyt sunkaan, mut sut sai joku kuka olikaan, fucking linjamyyränen. Ai mietin, et kantais meidän nime, meidän lippu ois piirretty siihen aikanaan. Mut sut sai joku muninen vaan, fucking rouvakilpinen. Lisää uudelleen sanatuksia. Tää oli niinku sitä baking
Yes, hei vain, tervetuloa kaikille tähän luentosaliin eksyneille ja myöskin striimin löytäville. Eli tämä on tämän illan viimeinen ohjelma Pönikkä nimikkeellä tapahtuman järjestämisen sudenkuopat. Vähän tämmöisellä uhkaavalla otsikolla lähdettiin liikenteeseen. Mä olen tosiaan Eetu Kinnunen ja vähän niin kuin kokosin ympärilläni porukkaa, joka tietää vähän sen tapahtuman järjestämisestä niitä asioita, jotka ei ehkä niin lähellä ole sitä omaa sydäntäni ja osaamistani. Eli meillä on tämmöinen ehkä vähän monipuolisempi asiantuntijuus tässä näköisellä. Eli mulla on tässä Ville ja Juho. Voitaisiin käydä semmoinen lyhyt kierros, että jokainen meistä kertoo itsestään, että mitä tapahtumia on ollut järkkäilemässä ja mihinkä sudenkuoppi on ehkä astunut niitä tehdessä. Onko joku, joka haluaa aloittaa vai? Mä voin. Ville Halminen. Eli tosiaan on ollut viime vuoden sotahuudon pääjärjestäjänä, tänä vuonna sotahuudossa isossa roolissa ja ensi vuonna myöskin pääjärjestäjänä. Ja jos Eetu on ehkä edustanut sotahuudon järjestämisessä vähän pehmeitä arvoja, niin minä olen siellä toista päästä spektriä, eli erittäin kylmiä kovia arvoja, eli käytännön asioita, ikäviä juttuja, rahajuttuja ja kaikkea sellaista. Kyllä, mutta spektrillä molemmat. Joo, eli terve kaikille. Mun nimi on Juho Härkönen ja mä oon Sohun 2017 mukana järkkäämässä. Siellä sudenkuoppa oli Paalit, tietäjät tietää. Ja sitten on Tora 1 ja Tora 2 pääjärjestäjänä toiminut. Varmaan kovia arvoja Villen kanssa oltu edustamaan, että pehmeys on niinku, se ei ole meidän juttu. Ja myös spektrillä. Hello, ja joo, mä olen tosiaan Eetu Kinnunen ja mä olin järjestämässä ensimmäistä minihuutoa ja sitten niin kuin viime vuoden sotahuutoa. Joo, ja sitä ennen on ollut monissa semmoisissa pienemmissä paikallisissa tapahtumissa järkkäilemässä. Ehkä se isoin sudenkuoppa, johon me viime vuonna sotahuudon kanssa astuttiin, oli se, että ei tajuttu sitä, että miten ison työmäärän se itse tapahtuma vaatii, ja meillä ehkä se vapaaehtoisten keräily ja koordinointi jäi vähän sen vielä lapsen kenkiin, mutta sitä tänä vuonna kyllä meidän askelmerkeillä sitten, tai meidän varoittelusta saatiin tehostettua. Okei, ja sitten kohteliaina osaat antaa uploadit tässä vaiheessa meidän vierastaan. Yes. Ja meillä on tässä oikeastaan kaksi tämmöistä tavoitetta, kun ruvettiin tätä pähkäilemään. Eli ensinnäkin avataan vähän tätä tapahtuman järjestämisen prosessia, eritoten näiden suurempien tapahtumien kohdalla, koska tuntuu välillä, että osallistujien maailma ja se, mitä heille välittyy, on ehkä aika erilainen kuin se tapahtuman järjestäjien. Ja sitten toisaalta myöskin antaa semmoista tietotaitoa, työkaluja, ideoita siihen, että miten tässä prosessissa voisi edetä. Meillä on tässä monta aihepiiriä. Osaan keskitytään enemmän kuin toisiin. Siellä näkyy nyt, en rupea niitä tässä vaiheessa yksi kerrallaan käymään. Tässä on kyllä esitysten aikana on tilaa kysymyksille ja kommenteille, mutta sitten lopuksi ehkä vähän semmoiselle niin kuin syvemmälle ja vapaamuotoisemmalle keskustelulle myöskin. Yes. Onko kommentoitavaa sanottavaa? Ei. Hyvä. Eli ekana mä vähän esittelen tapahtumakonseptin ja ideoinnin vaihetta ja sitten viestintää ja sitten annan mikkiä eteenpäin. Eli tässä alkuvaiheessa minä olen äänessä, saatte tähän ääneen tottua. Yes. Boffaustapahtuman taustalla on ihan hyvä olla idea. Joskus tuntuu, että ihan kaikissa ei ole, ja sekin on ihan fine. Mutta mä näkisin, että on todella tärkeää, että se tapahtuma jollain tasolla profiloituu sekä järjestäjilleen että osallistujilleen. Eli että jotenkin on mietitty, että mitä tässä nyt oikeastaan ollaan tekemässä ja myöskin miten siihen ehkä päästään. Ja sitten pyritään viestimään sitä konseptia, sitä ideaa osallistujille. Se on tärkein keskeisin markkinointikysymys ja markkinointihaaste. Se on suunnittelussa kanssa todella tärkeää, että pidetään se jatkuvasti mielessä. Se auttaa esimerkiksi priorisointitilanteissa, kun pitää miettiä, että miten me tämä tietyn ongelman kohdalla edetään. Minihuudossa tämä oli esimerkiksi tosi iso semmoinen niin kuin juttu, että me palattiin tosi monta kertaa siihen, että niin me ollaan järjestämässä lasten tapahtumaa, jonka on tärkeää olla helppo, matalan kynnyksen tapahtuma, jossa keskeistä on se hauskuus. Yes.
ja sitten myöskin ulkopuolisille, kun puhutaan vaikka medialle, kun puhutaan mahdollisesti lajista kiinnostuneille tai vaikkapa niin kuin lajista etääntyneille entisille boffaajille, niin on tärkeää, että pystytään jotenkin ytimekkäästi antamaan semmoinen ikään kuin käyntikortti, että hei, tällaista tapahtuu. Tästä tässä on kyse. Juho tässä, kun me puhuttiin tästä aiheesta, niin sanoi, että eka vuosi on tämän kohdalla usein se vaikein, eli se, että jotenkin löydetään se konsepti ja saadaan oikeasti se idea, että mitä ollaan tekemässä. Että se on vaikea vuosi sekä sen suunnittelun että myöskin mainonnan kohdalla. Esimerkiksi ensimmäistä minihuutoa, kun järkättiin, niin oli tosi vaikea esimerkiksi, koska ihan konkreettinen haaste, että ei ollut kuvia lasten boffaustapahtumasta. Mutta sitten meidän piti tekstimuotoisesti koettaa tuoda esille, että tämä on lasten boffaustapahtuma. Yes. Ja sitten selkeä ja kommunikoitu konsepti on myöskin sellainen, joka antaa aika paljon anteeksi. Eli esimerkiksi Vainovalkeat, se on vähän semmoinen kurjistelutapahtuma, ja sitten kun sitä kommunikoidaan aika paljon, että tämä on tämmöinen niin kuin eräily metsässä nuotion äärellä oleilutapahtuma, niin siinä vaiheessa, kun siellä sukat märkinä ollaan, niin ei ehditä edes harmitella sitä, että täällä on sukat märkinä. Se on osa sitä kokemusta, sitä tultiin hakemaan. Se on iso Vainovalkeat voitto, kun saatiin ne sukat märäksi. Yes. Esittelen muutamia semmoisia niin kuin konseptointi-idean kehitystyökaluja, joita ollaan käytetty. Ehkä tämmöisenä niin kuin näppärimpänä, näistä moni on Juhani Saloselta lainattuja ajatuksia. Tänä vuonna, kun oltiin Maahinkaisgaalasta tulossa, niin Juhani puhui tämmöisestä superlatiiviajattelusta. Eli että jollain tavalla pyritään miettimään tapahtumalle se joku semmoinen superlatiivi, adjektiivi, että mitä se on. Että vaikkapa, että se on elämyksellisin, Toran kohdalla fantastisin tai mitä tahansa, niin se on tosi tärkeä työkalu, kun löydetään se oikein iso adjektiivi, jonka ympärille sitä tapahtumaa sitten ruvetaan rakentamaan. Yes. Ja nämä on, vähän löysin tämmöisen niin kuin blast from the past tästä superlatiivista. Sotahuuto 2010 mainos, the most hardcore buffering event. Kertoo osaltaan sitä, miten ajat on muuttunut, mutta en jää tähän enempää. Tällä hetkellä edes sitä niin kuin hardcoreinta boffaustapahtumaa ei mainostettaisi sanomalla, että se on hardcorein boffaustapahtuma. Mutta Hiidenkernu on hyvä tapahtuma, sinne kannattaa mennä. Yes. Sitten ehkä tämmöinen esimerkki tämmöisestä niin kuin isommasta työkalusta tähän niin kuin ideointiin ja konseptointiin. Tässäkin Juhani on paljon ollut mukana. Sotahuuto 2023 kohdalla me järkättiin tämmöinen palvelumuotoiluprojekti, joka oli aika tämmöinen monivaiheinen työryhmä ideointiprosessi. Eli meillä oli uusi porukka järkkäämässä sohua. Meillä ei oikeasti ollut kokemusta siitä, että miten sohuja järkätään ja mitä oikeastaan sotahuutoon järjestäjäpuolella kuuluu. Niin me aloitettiin aika semmoinen aktiivinen ja tietoinen työ sen tapahtuman tavoitteiden kirkastamiseksi. Ja käytännössä tämä oli kolmivaiheinen projekti, jossa ekana oli se, että me osallistettiin osallistujakuntaa, järkättiin kävijäkysely, johon varmaan moni teistäkin vastasi, kiitos siitä. Juhanin johdolla pidettiin tämmöiset asiantuntijaworkshopit ja sitten koitettiin implementoida niistä workshopeista tulleita parhaita ideoita käytäntöön tai toteutettavimpia ideoita. Esittelen näitä vaiheita pikkusen tarkemmin. Jos saan väliin huikata, niin siis ilmeisesti on ollut semmoinen käsitys, että sotahuudon järkkäämistä on olemassa joku semmoinen näin sinä teet sen opas. Ja teoriassa se on totta. Juuso Marttila teki sen joko 2011 tai 2014, mä en muista kumpaa. Mutta se on, olisiko ehkä 10-sivuinen dokkari, jossa kerrotaan, miten sotahuuto järjestettiin reilu 10 vuotta sitten. Jos sen dokkari haluaisi päivittää nykyaikaan, niin se sivumäärä voi laittaa 0 perään. Mutta se, että millä me lähdettiin liikenteeseen, oli niin kuin hyvin vähän. Joo, kyllä. Joo. Siis myönnetään, meillä oli se 10-sivuinen dokumentti ja se antoi ideaa. Yes, okei. Ensimmäinen vaihe, eli osallistujakunnan osallistaminen ideointiin. Se on tärkeää monesta syystä. Ensinnäkin sillä luodaan osallistujille kokemusta siitä, että pääsi vaikuttamaan tähän upeaan kokonaisuuteen, missä nyt ollaan. Tämä yhteinen leikki, yhteinen peli. Me keskityttiin tässä kävijöiden tapahtumaan liittämiin arvoihin ja niihin niin kuin kipukohtiin kokemuksellisuuden kannalta, koska meillä oli niin kuin alusta asti itsellemme selvää, että me halutaan keskittyä nimenomaan siihen kävijäkokemukseen ja kiristää sitä
puolta ehkä tapahtumasta tai parantaa. Tämän kävijäkyselyn tarkempia tuloksia ja muuta on esitelty blogitekstissä Sotahuuto osallistujien silmin, kirjoittanut, allekirjoittanut. En rupea sitä nyt tässä tarkemmin käymään, mutta se löytyy sotahuuto.fi-sivulta. Voidaan siihen ehkä jossain kohtaa palata. Yes. Sitten oli tämä Juhanin vetämät asiantuntijaworkshopit, joihin mukaan haalittiin 13 henkilöä. Pyrittiin siihen, että olisi jollain tavalla edustava ja monipuolinen ryhmä. Sen edustavuudesta ja monipuolisuudesta voi olla montaa mieltä, en nimiä tähän laittanut, mutta kuitenkin saatiin siihen aika hyvin porukkaa. Ja tässä ehkä tärkeimmät vaiheet oli kävijäpersoonien määrittely ja priorisointi, eli käytiin läpi sitä, että minkälaisia harrastajia Sotahuudossa käy. Ja muodostettiin niistä 7 tämmöistä ikään kuin arkkityyppistä persoonaa, joiden kautta voitiin tarkastella sitten sitä tapahtumaa eri näkökulmista. Jollain tavalla me koetettiin myös miettiä, että ketkä ehkä olisi niitä, tai että mihinkä järjestykseen näitä persoonia voidaan rankata siihen, että saadaan yleisesti ottaen semmoinen niin kuin hyvä osallistujakokemus. Ja toki on vaikeaa. Sitten me käytiin läpi osallistujamatka, eli mietittiin, että miltä Sotahuuto näyttää ja tuntuu pystymetsäläisille, mitkä on ne konkreettiset vaiheet, missä niin kun me ollaan jotenkin tapahtumajärjestäjinä vuorovaikutuksessa kävijöiden kanssa, sellaiset kosketuspisteet. Ja määriteltiin 11 pistettä sieltä tapahtumasta kuulemisesta jälkipeleihin. Ja sitten käytiin näiden kävijäpersoonien näkökulmasta nämä vaiheet läpi. Tässä on meidän kävijäpersoonat, ehkä löydät itsesi sieltä, mutta näiden ei ole tarkoitus olla sellaiset, että nämä edustaisi aivan jokaista sotahuutajaa koskaan, vaan nämä oli enemmän semmoisia niin kuin konseptointityökaluja, arkkityyppejä. Joo. Melkoinen porukka ja osan heistä näen tässä salissa. En rupea näitä käymään niin kuin yksi kerrallaan tarkemmin läpi, mutta sitten tässä on niin kuin ne vaiheet sillä osallistujamatkalla. Sieltä kuulemisesta ruvetaan pikkuhiljaa tullaan tiiviimmäksi osaksi harrastajakuntaa. On tapahtuman ennakkotarkastukset, valmistautuminen tapahtumaan, saapuminen sinne, taistelut, iltaohjelma, tauot, purku, kotimatka, jälkipelit. Eli hahmotettiin tällainen niin kuin isompi projekti. Nämä slaidit mä laitan sinne Discordiin sitten, että jos haluatte tarkemmin tutustua. Ja jos joku niin kuin tapahtuman järjestämisestä kiinnostunut haluaa vähän lisää infoa tästä koko projektista, niin voin käydä mielelläni tarkemmin myöskin läpi ehkä semmoisia keskeisiä havaintoja tuolta. Jep. Sitten me käytiin tosiaan eri niiden persoonien näkökulmasta noi osallistujamatkan pisteet ja pohdittiin, että mitkä on niitä kysymyksiä, jotka niiden päässä ehkä pyörii. Mitä se ensikertalainen miettii tässä kohtaa? Mitä ryhmänjohtaja miettii tässä kohtaa? Ja pohdittiin parhaat mahdolliset toteumat niille vaiheille. Ja sehän olikin melkoinen projekti, koska 7 × 11, 77. Meillä oli 77 tällaista potentiaalista skenaariota, jotka meidän piti mielipalatsissamme käydä läpi. Ja esimerkiksi niin kuin yksi vaihe näytti lopulta tältä, eli meillä oli tällaisia niin kuin ideointimuistilappuja, aika hurja läjä, ne ei edes mahu tänne slaidille. Jos mä nyt otan täältä vähän zoomaan ulos, niin näette, että ne jatkuu tuonne ylös ja alas. Aika paljon oli niin kuin pölinää, nämä oli pitkiä istuntoja ja mä halusin välillä pois. Myönnän. No joo, mutta jos rupeat järjestämään boffaustapahtumaa, niin sinun ei tarvitse pitää 13 hengen asiantuntijapaneelia ja käydä jokaista vaihetta läpi, vaan voit tehdä yksinkertaisesti näin. Tämä on tämä pähkinänkuoressa. Mieti, ketä sinun tapahtumaasi on tulossa ja miltä sitten ne tapahtuman eri osa-alueet näistä ihmisistä tuntuu. Siihen voi mennä tosi syvälle, niin kuin me ehkä tuossa tehtiin, mutta tämä on niin kuin ehkä se ydinjuttu siellä. Yes. Okei. Sitten tuossa niin kuin noiden workshopien aikana tulleet ideat arvioitiin sitten noissa tapahtumatyöryhmän pienemmissä tiimeissä. Mietittiin, että mitkä näistä on toteuttamiskelpoisia, mitkä näistä on oleellisia, mihin me pistetään resursseja. Ja tosi tärkeä vaihe oli sitten se, että me arkistoitiin nämä ideat, jollain tavalla pyrittiin dokumentoimaan sitä ja annettiin eteenpäin sitten seuraavan sotahuudon järjestäjille. Ja
ehkä jollain tavalla toive olisi, että vähän avaisimme tätä ideoiden arkkua jossain kohtaa ja annettaisiin laajemmin myöskin muille skene-aktiiveille ja tapahtumajärjestäjille noita ideoita. Yes. Se ehkä tästä niin kuin ideoinnin, konseptoinnin osuudesta. Onko tässä vaiheessa kommentteja tai kysymyksiä? All right. Nyt saliin tulleet huomaavat tällaisen kuningasidean. Todella tärkeää. Tätä mä olen tässä nyt touhottanut 15 minuuttia. Yes. Seuraava osa-alue, jota nyt tänään käsitellään tarkemmin, on tämä viestintä. Niin kuin tuossa ehkä tuon ideoinnin ja konseptoinnin aikana tultiin sivunneeksi tätä aihepiiriä, eli se järjestäjän todellisuus on monesti tosi toisenlainen kuin se osallistujan todellisuus ja vaatii oikeasti aivotyötä ja resursseja päästä katsomaan sitä tapahtumaa osallistujan näkökulmasta. Tuossa on kuva minusta Sotahuudon 2023 keskiviikkona tai torstaina, kun me oltiin paalaamassa heiniä siellä tapahtumapaikalla, pitkä päivä takana. Ja sitten Discordissa joku kysyy tärkeän kysymyksen siitä, että vaadimme nyt järjestäjän tulkintaa siihen, että mitä kohtaa jalasta saa pitää maassa. Ja se tuntui niin kuin meidän näkökulmasta todella oudolta kysymykseltä, koska meidän niin kuin se tapahtumatodellisuus oli niitä heinäpaaleja ja noiden niin kuin katosten pystyttämistä. Ja mun piti vielä se saapumistiedote pistää ulos nettisivuille. Ja siinä ehkä näkyy vähän turhautumista naamassa. Mutta en halua vähätellä sitä kysymystä. Se on osallistujan näkökulmasta ensiarvoisen tärkeä ja iso kysymys. Että mitä siellä tapahtumassa nyt oikeasti saa tehdä? Saanko mä pitää jalkaa tässä asennossa vai tässä asennossa? Ja ehkä niin kuin se iso haaste siitä, että pitää saada ne osallistuja-aivot jotenkin käytettyä omassa päässään. Me ruvettiin tästä viestinnästä ylipäätään puhumaan niin kuin meidän Discord-palaverissa. Taisi olla Juhon reaktiolla. Joku rakastaa, joku vihaa. Itse vihaan viestintää. Ja se on täyttä pakko pullaa. Itse vähän sillä aikaan sitä postauksia yön myöhään ja sitten vaan kiroilemaan, että miksi mä teen tätä. Mutta jotkut rakastaa viestintää, joillekin se on tärkeää. Se on myös erittäin tärkeä osa tapahtumaa, että se onnistuu. Joo, kyllä. Ja nimenomaan tämä jännite siinä yleensä on niin kuin jotenkin, että viestinnältä odotetaan paljon, viestintää syytetään paljosta. Ja jotenkin niin kuin jokainen ongelma ja kipukohta, niin yleensä niin kuin jotenkin ensimmäinen reaktio on se, että tämä oli viestinnän ongelma, vaikka todellisuudessa ei olisi ollut. Mutta joo. Ja viestinnällä oli tosi monta haastetta, tai on ollut näissä sotahuudoissa. Meillä on viestintäsuunnitelmassa on joka vuosi korostettu sitä, että viestinnän pitäisi olla oikea-aikaista. Eipä ollut, ei koskaan ole ollut. Ja se on vaikeaa, koska vapaaehtoisvoimin, kun tehdään tapahtumaa, ja jollain tavalla pitäisi osallistaa vaikkapa niin kuin eri osa-alueiden vastuullisia kirjoittamaan joku EA-päivitys tai tiedote tai mikä ikinä, niin se monesti on vaikeaa. Ihmisillä on kiireitä, ihmisillä on elämä, se on ymmärrettävää. Ja sitten ne kaikki ydinryhmän ulkopuoliset tekijät aktivoituu sillä samalla viikolla, 3 viikkoa, 2 viikkoa ennen sotahuutoa ja ilmoittavat, että no niin, nyt mä voisin tehdä tämän. Ja sitten tulee semmoinen viimeisen viikon tiedoteruuhka ja informaatioähky, jossa tulee oi voi niin monenlaista. Yes. Ja tosi iso haaste on myös se, että miten me oikeasti voidaan tavoittaa meidän skeneen, meidän kävijäkunta. Tällä hetkellä on tosi pirstaleista, että mistä jotenkin saa ihmisiä hihasta kiinni. Käytetään Discordia, käytetään muita some-alustoja ja ryhmien omia kanavia. Ja se olisi kuitenkin tärkeää, että voitaisiin lyödä sitä tapahtumahypeä. Ja joo, sekin on oma kysymyksensä, että miten sitä saadaan aikaa. Nyt ollaan tehty blogia ja toivottu, että voitaisiin tehdä videoita, mutta sekin vaatii aika paljon työtä. Se on TikTokia odotellessa. Joo, kyllä. TikTok voisi olla yksi. Ja muutenkin, jos on ideoita, niin voit vinkata. Tämän vuoden kävijäkyselystä oli tämmöinen kysymys, että mitä kautta saat sotahuutoa koskevat tiedot. Ja siihen pystyi vastaamaan tosi monella tavalla, tai niin kuin, että pystyi laittamaan monta vaihtoehtoa. Mutta siellä tärkein viestinnän väylä oli oma joukkue. Eli että oikeasti niin kuin sotahuudon kävijät saa sen informaation jotenkin oman joukkueensa kautta sieltä tiedotuskanavista. Ja huomioitavaa on,
että me ei saatu laitettua tätä kyselyä sinne oman joukkueen viestintäväyliin, joten todellisuudessa tämä piirakan palanen, joka maistuu tapahtumajärjestäjän mielestä aika ikävältä, niin on vielä suurempi. Eli se on niin kuin ehkä se keskeinen viestinnän haaste, että ne todelliset skeneen viestintävastaavat ei ole sotahuutotiimissä, vaan ne on joukkueissa. Se on monella tavalla niin kuin joukkueiden leveillä harteilla se, että saadaan se informaatio tapahtumakävijöille perille. Yes. Toki tässä viestinnässä on myös muita ulottuvuuksia. Aikarajan puitteissa nyt vaan mainitsen nämä. Eli toki niin kuin työryhmän oma sisäinen viestintä, supertärkeää. Tämä on tämmöinen niin kuin ehkä keskeinen juttu, että asia, joka on tehty, mutta sitä ei ole kommunikoitu, niin se ei ole vielä tehty. Eli olen ollut parissakin projektissa, jossa niin kuin useampi ihminen tekee saman asian, koska kuvittelee, että se on tehtävä ja kukaan muu ei ole sitä tehnyt, vaikka sitten joku toinen teki sen jo paremmin. Ja se on turhaa työtä ja ikäviä tunteita, kun joudutaan jotenkin sanomaan, että no niin, tämä nyt oli turhaa työtä. Jep. Samoin myöskin delegoitu, mutta ei kommunikoitu, ei ole delegoitu. Se, että on joku ajatus siitä, että meidän porukan tämä ja tämä vastaava hoitaa kyllä tämän jutun, niin se ei vielä tarkoita, että hän hoitaisi sen. Yes. Ja viestintä myöskin vapaaehtoisille siitä, että heidän työpanoksensa arvokas olisi myöskin hyvä, että saataisiin vapaaehtoiset sitoutettua projektiin. Vapaaehtoisiin palataan vielä jossain kohtaa tarkemmin. Sitten iso haaste, mainonta ja markkinointi, joka tällä hetkellä, niin ikään kuin tuo viestintä, on myöskin niin kuin todellisuudessa joukkueiden vastuulla ja harteilla. Sotahuudollakaan tapahtumana on aika vähän jerkkua tai välineitä ruveta painamaan sitä viestiä upeasta tapahtumasta ulospäin. Yes. Tätäkin voisi jollain tavalla kehittää, jos siihen innokkaita ihmisiä löytyy. Yes. Juho lisäsi tänne tällaisen maininnan, että Juho itse lisäsi tähän, että AI on ystävä. Mä lisäsin, että resurssien puutteessa ehkä, että jos aika ja tahto ei siihen liity. Rahaa, niin AI on ystävä, että jos ei rahaa tehdä, sitten pitää käyttää AI. Joo, kyllä. Yes. Tämä oli ehkä tämä viestintäpompula tässä. Onko yleisöllä tästä aihepiiristä kysymyksiä tai kommentteja? Saataisiko me sotahuudon ilmoittautumislomakkeeseen sellainen, että kuka on sinun viestintähenkilösi joukkueelle ja silloin se menee suoraan Exceliin, josta voidaan tehdä lista? Joo, sehän olisi hyvä ja onhan meillä, meillä on semmoinen niin kuin joukkueiden yhteyshenkilöt Discord-ryhmä, josta me saatiin kuulla tässä niin kuin Villen kanssa ehkä kuukausi sitten, että miksi ette käytä sitä joukkueiden yhteishenkilöt Discord-ryhmää. Ja sitten Sohu järkättiin vuosi sitten ja tänä vuonna kuultiin, että niinku sellainenkin olisi. Joo, sehän on oikein hyvä. Ja jos haluatte joukkueiden yhteyshenkilön päivittää, niin olkaa yhteydessä johonkin suuntaan. Joo, mutta tosi hyvä pointti. Se voisi olla jossain myöskin virallisesti lomakkeessa. Joo, ja oikeastaan tuohon väliin, kun ilmoittautuminen otettiin esiin, niin meillä ei taisi siitä olla tuossa showssa mitään, mutta toki se on niinku semmoinen kompastuskivi, että siihen kannattaa kiinnittää jotain huomiota, ja toivottavasti ilmoittautumisjärjestelmä nyt saataisiin viimeinkin kaivettua maan alle ja jotain muuta tilalle, mutta se nyt on hallituksen ongelma ja toivottavasti se ratkaisee, ja jos ei, niin kirjaillaan sähköposteja. Joo. Ja jos siis näette kuun taivaalla, niin muistakaa, että se on luvattu meille. Joo, kiitos. Eikä ole oikeasti niin. Siinä on monta kysymystä. Joo. Täällä oli joku toinenkin kommentti aiheesta. Koska some on aika 24/7 päällä, niin kuinka paljon teidän kokemuksen mukaan viestinnässä yleensä on porukkaa kiinni sotahuutotiimistä? Ja tavallaan onko siihen jotain hyvää tavallaan niin kuin toimintamallia, että kuinka paljon käyttää omasta vapaa-ajastaan siihen viestiin vastailuun ja mihin aikaan vastailee? Onko tähän olemassa mitään ohjenuoraa teillä? Mä voin hiharavista, mutta sulla on parempi. Okei, hiharavista se aika. Viestintää yhteensä tekee 10 ihmistä ja niistä 3 vastailee niin kuin, ihmisten kysymyksiin. Joo, viestintätiimi esimerkiksi sotahuudossa 2023 oli aika iso, mutta se johtui siitä, että sillä oli monia muitakin sellaisia vastuualueita ja osa osallistui siihen aktiivisemmin ja osa vähemmän aktiivisesti. Eli vähän oli erilaisia työnkuvia siihen liittyen.
Joo. Esimerkiksi niin tiedotteita ja blogeja kirjoittelee melkein kaikkien vastuualueiden vetäjät tai tekijät, niin ne tavallaan osallistuu kyllä viestintään, mutta ne ei varsinaisesti tee sitä viestintää itse. Joo. Ja ehkä semmoinen keskeinen huomio, joka niin kuin tällaiselle niin kuin Aspiring-tapahtuman järjestäjälle, joka täällä ehkä on, niin viestintästä vastaavan ihmisen pitää olla ydintiimissä ja aika lailla niin kuin kaikissa semmoisissa niin kuin keskeisissä palavereissa. Muuten tulee niin paljon rikkinäistä puhelinta ja no se myöskin auttaa siihen, että saadaan siitä viestinnästä aika samansävyistä ja konsistenttia, joka on osallistujalle kiva. Voisin ajatella Johnin kysymykseen siitä, että Olli. kuinka vastaillaan yksittäisten ihmisten kysymykseen, niin sen pitäisi olla ehkä semmoinen bonus ja niin kuin työkalu asiakaskokemuksen ja kävijäkokemuksen parantamiseen, että meillä on resursseja ja kyky vastata yksittäisille ihmisille, mutta jos meidän tarvii tehdä sitä, niin mehän haluttaisiin saada kaikki tieto perille kollektiivisesti ja yhdessä ihmisille. Se olisi tosi hyvä tavoite. Vaikea päästä, mutta hyvä pyrkiä. Tavallaan jos ihmisten tarvitsee kysellä yksittäisiä irtonaisia kysymyksiä, niin pitää ehkä miettiä myös, että olisiko tämän saanut niin kuin välitettyä kollektiivisesti ja yhteisesti kaikille. Joo, ja monella tavalla niin kuin täytyy myöskin hyväksyä. Niko Sammalliston esitelmässä oli se hyvä kuva siitä niin kuin maljan pohjaan juojasta ja kohtalon hyväksyjästä, että sehän on niin kuin viestinnässä tuttu peruslaki, että se epäonnistuu aina. Ja se on niin kuin lähtökohta, että semmoisella niin kuin massatiedotteella ei tule saavuttamaan kaikkia, mutta toki se niin kuin pistää miettimään. Ja toki nyt kun aiheena on niin järjestämisen sudenkuopat, niin jos ja kun olette järjestämässä jotain tapahtumaa ja joku yksittäinen henkilö tulee kysymään teiltä jotain linjausta tapahtumanne suhteen, niin älkää missään nimessä vastatko sille henkilölle yhtään mitään. Virallisten tiedotteiden kautta muuten lähtee puskaradiolla olemaan niin hulluna, että ei mitään rajaa. Se mitä on virallisissa tiedotteissa on totuus, mitä joku huutelee jossakin on sen mielipide. Kyllä. Ja. Virallinenhan, sehän taitaa olla aikalainen linjaus, niin kuin me opittiin just itse silloin järjestämisessä 2122, että ikinä ei voi viestintää olla liikaa. Sitä voi pistää kymmenittäin viestejä, vaikka silloin olisi kaikki muut tulessa, niin se on vaan vähän ikävä, niin kuin säkin sanoit siinä, että joskus sellaiset pienet asiat vaan paljon tuntuu niin kuin tärkeimmältä osallistujan kannalta. Periaatteessa joo, mutta siis viestintähän oikeasti voi olla liikaa. Esimerkiksi niin kuin sotahuudossa, sehän on niin kuin numero 1 valituksen aihe, niin kuin pitkät briefit. Voi ei, te kerrotte meille, te puhutte meille, älkää puhuko meille, päästäkää meidät tappelemaan. Tavallaan niin kuin siinä kohtaa esimerkiksi, niin kuin, kunhan sitä viestintää tehdään oikeissa paikoissa ja oikealla tavalla, niin joo. Ja haluan myöskin niin kuin vastata siihen briefiin ikuiseen ulinaan, että se on niin kuin ainoa hetki, kun oikeasti tapahtuman osallistujat on paikalla ja kuulolla. Se on niin kuin tapahtuman järjestäjille se niin kuin 15 minuuttia puoli tuntia, jossa voi sanoa jotain ja olettaa, että 20% kuulee ja kuuntelee. Joo. Okei. Nyt ollaan oltu tässä viestinnässä sen verran, että minä hyppään eteenpäin. Näytän kuitenkin ekana, että jos kiinnostaa, innostaa, niin viime vuoden sotahuudon viestintäsuunnitelmasta mä olen tehnyt tällaisen version, jossa on punaisella niin kuin jälkikäteen tehdyt kommentit, eli tavallaan sellaiset jälkiajatukset, mikä onnistui, mikä ei, mikä toimi. Eli jos boffaustapahtumasi se kaipaa ideoita tai kokemuksia viestinnästä, niin voi laittaa mulle viestiä, niin voidaan sopia joku hetki, jolloin käydään tuo läpi. Ja tämä on ehkä niin kuin myöskin osoitus siitä, että tämmöisiä juttuja me ollaan pyritty nyt viime vuoden työryhmällä ja jatkossa tekemään semmoisia niin kuin pysyviä dokumentaatioita kiinnostuneille tapahtumajärjestäjille, että se ei ole vaan se yksi 10 sivun paperi. Jeps. Mutta se viestinnästä päästään vähän Ville-ääneen tapahtumapaikasta ja siihen liittyvistä kysymyksistä. Joo, tosiaan jos ajatellaan tavallaan ajallisesti, että mikä on ensimmäinen asia, kun lähtee sotahuutoa järjestämään, niin toki ensin päättää, tai tapahtumaa järjestämään, päättää se tapahtuma-idea ja lähtee kehittämään siitä, mutta sitten ensimmäinen niin kuin tavallaan konkreettinen asia etsiä, että missä se tapahtuma järjestetään. Ja ideaalisesti tämän aloittaisi joskus niin kuin, esimerkiksi ensi vuoden sotahuudon paikanvalinta olisi hyvä ollut aloittaa jo ennen tämän vuoden kesää, koska nyt kun me vähän tavallaan
ad hocina tällä tulevan sohun järjestäjätiimillä päädyttiin siihen pestiin, niin oltiin vähän myöhässä sen kanssa. Ja sen takia meillä meni niin kauan etsiä se paikka, missä ensi vuoden sotahuuto järjestää. Ja se onneksi löytyikin. Löytyiköhän peräti Google Mapsilla varmaan loppujen lopuksi. Itse asiassa siis Leevi Sillanpäätä saatte kiittää ensi vuoden sotahuutopaikasta, että kun mä valittelin sitä, että hittoa kun ollaan käyty 3 paikkaa katsomassa ja mikään ei nappaa, Leevi otti Mapsin käteen, zoomasi vaan niin kuin satmavaraiseen kohtaan ja sanoi, että tuolla näyttäisi olevan pelto. Joillekin se on helppoa. Et voitte hieroa tuolta pääkoppaa ja toivoa, että onni osuu myös teidän kohdalle. Me etittiin sitä vaan pari kuukautta. Leevillä meni montako minuuttia. Mutta joo, tosiaan, niin kuin Eetu lisäsi tuonne hyvää huomioon, että osa maatiloista oikeasti käyttää niitä peltoja. Eli jotkut viljelee, ei sillä välttämättä vaan boffata niillä pelloilla. Ja ainakin jos isoa tapahtumaa järjestät, niin kyllä sulla on käytännössä pakko olla pelto. Ja tämä oli siis vastaus siihen iäikuisen kysymykseen siitä, että miksei vaan mennä Ruovedelle ja järjestää Nummisahua uudelleen. Niin se on ollut meillä nyt muutamanakin vuonna, ollaan kysytty sitä paikkaa, mutta heidän viljelysykliinsä ei mahdu se, että sinne tulisi boffaajia temmeltämään ja käyttää niitä peltoja. Kyllä. Ja tosiaan siinä vaiheessa, kun paikka löytyy, niin pitää ruveta katsomaan aikataulua, että milloin se järjestää, niin ainakin ollaan nyt koettu ottaa kaikki tämmöiset tavallaan sisaruslajitapahtumat huomioon, eli kuten Ropekon muut boffaustapahtumat, keskiaikamarkkinat, niin edelleen, niin edelleen. Eli ei ainakaan yritetä laittaa sitä samalla viikonlopulle. Tietenkin olosuhteiden pakosta se saattaa mennä jonkun kanssa päällekkäin. Ja toki täytyy ehkä mainita, että olen kiitollinen niille muiden boffaustapahtumien järjestäjille, jotka on minun järjestämien sotahuutojen aikana väistäneet sotahuudon tieltä. Mutta se ei ole ollenkaan optimitilanne. Se paikka, missä sotahuutoa tai tapahtumaa haluaa järkätä, pääasiassa sotahuutoa minun näkökulmasta, niin siellä pitää olla vettä, ja siellä pitää olla paljon vettä, ja siellä pitää olla ainakin jonkun verran sähköä saatavilla. Eli järjestäminen ei ehkä hirveästi vie sähköä, mutta tietyt asiat on sellaisia, että jos ei sitä ole, niin ei onnaa. Ja toki jotkin joukkueet, jotkin osallistujat haluaa omaan leirinsä sähköä joko mukavuuden tai muun yleisen elävöittämisen takia. Ja jos se on mahdollista, niin se kyllä voidaan järjestää, mutta usein se on aika haastavaa jo pelkän sen byrokratian takia, koska jos sähkö pitää vetää yhdenkään tien tai kulkuväylän yli tai ali, niin se on aika työlästä. Ja siihen luultavasti joku viranomainen haluaa jotain sanoa. Maantieteellinen sijainti. Itse puhun tavallaan semmoista optimikolmiosta, eli jos se on Helsinki, Jyväskylä, Tampere kolmion sisällä, niin se on aika lailla se, missä sohu järkätään. Toki voidaan katsoa, että mennäänkö Kuusamoon, mutta kuka käsiä pystyy, ketkä lähtee Kuusamon sotahuutoon 26? On siinä yli puolet kuitenkin. No mietitään. Sieltä varmaan löytyisi paikka paljon helpommin ja halvemmalla. Mutta tosiaan se pitää olla aika lähellä etelää, että sinne saadaan niin kuin ihan maksimimäärä boffaajia. Se ei voi olla hirveän kaukana. Kaikkein pohjoisin sotahuutohan taitaa olla, onko se Ruovede peräti? Kuitenkin siinä Jyväskylän tasalla, ei ole sitä pohjoisempana. Joo. Taistelumajoitus- ja parkkialueet, eli vaikka niitä taistelupeltoja, nekin toki vaatii tietyn verran tilaa tai niitä pelaat tietyn kokoisia, niin pitää ottaa huomioon, että sinne tarvitaan tilaa muullekin. Eli siellä pitää ihmisten jossain nukkua ja autot pitää laittaa johonkin parkkiin. Ja tämmöisenä fun factina lisäsin, että Sotahuuto 23 oli meillä yhteensä käytössä, Santtu saattaa muistaa paremmin, mutta yhteensä käytössä noin 4,5 hehtaaria tilaa ja autoja tuli, yksittäisiä autoja, vähän alle 2,5. Automäärä täsmää hehtaarista. Periaatteessa oli enemmän, mutta ne oli niitä takapeltoja. Niin, no joo. Siellä pitää olla jonkunlainen mahdollisuus jonkunlaiseen hygienian hoitoon, eli yleensä se on varmaan järvi, lampi, joku muu vastaava. Tuskin 600 hengelle voidaan järjestää suihkuja. No, paljonko ihmiset on valmiita maksamaan siitä mukavuudesta? Käytännössä tässä maassa on tietenkin 2 instanssia, joilla olisi tuommoiset peseytymisfasiliteetit meidän kokoiselle porukalle, puolustusvoimat ja parti. Jep. Ja oikeastaan fun factina me ollaan sekä puolustusvoimia että partion omistamia paikkoja katseltu ensi vuoden paikaksi, mutta heillä on omia intressejä, niin no can do. Ja yleensä tapahtumapaikan hinta on suurin yksittäinen menoerä, ainakin sotahuudossa, mutta taisi olla... Oli meillä kanssa. Jep. Eli se paljonko se maksaa on merkittävä tekijä. Ja vaikka fyffejähän meillä on vaikka kuinka, kun ei kysellä, niin
ehkä meidän silti kannattaa harkita, mitä siihen hintaan kuuluu. Saadaanko me sellaisen alue käyttöön, tuleeko vesimaksu erikseen, pitääkö sähköstä maksaa, tienkäyttömaksu, kaikkea muuta sellaista typerää käytännön asiaa, jota ei tulisi ajatelleeksi, jos ei sitä olisi joutunut ajattelemaan kertalleen. Tässä kohtaa kannattaa ottaa huomioon se, että aikaa kannattaa olla, aika vähän aikaa tässä vaiheessa yleensä jo. Paikka on valkkaa, kesä menee, jää vuosi aikaa. Nämä menee tosi nopeasti. Pitää äkkiä alkaa laskemaan, että onko tähän varaa pyytää tarjouksia, vastaudesta tehdä diiliä. Ottakaa paljon aikaa, että teette paikkaa. Vuosi ei välttämättä riitä siihen. Jos puhutaan näistä. Kyllä, laita vaan. Joo, sitten toinen asia, mistä minä jotain väitän tietäväni, on viranomaisten kanssa toimiminen ja se yleinen byrokratia, mitä suuren tapahtuman järjestämiseen liittyy. Niin eri viranomaisille pitää toimittaa vähän eri ja vähän samoja suunnitelmia, eli muun muassa EA-suunnitelma, turvallisuussuunnitelma, pelastussuunnitelma ja liikenteenohjaussuunnitelma. Poliisi ja pelastuslaitos haluaa nämä 3 ensimmäistä molemmat, ja yleensä ne ei ihan itsekään tiedä, että mihin ne pitäisi laittaa ja ketä ne kiinnostaa, mutta jotakuta ne kiinnostaa, niin sinne pitää laittaa. Ja poliisin lisäksi haluaa liikenteenohjaussuunnitelma. Poliisille pitää myös hyväksyttää erikseen järjestyksenvalvojat ja liikenteenohjaajat. Ja poliisi ainakin nyt parin kertaa on kommentoinut, että ne ei saa olla samoja henkilöitä, koska miten ne vois hoitaa 2 tehtävää samaan aikaan. Eli siinä on sellaisia tiettyjä henkilöresurssihaasteita myös mukana. Sohun suhteenhan me ollaan tehty semmoinen järkipäätös, että me ollaan niputettu nämä turvallisuuteen liittyvät suunnitelmat samaan, eli ne löytyy käynnissä yhdestä yli 20-sivuisesta dokumentista, koska noihan on aika paljon toisessa päälle meneviä asioita. Ja toki se sijainti, missä sotahuutoa järjestetään, vaikuttaa paljon siihen, mitä niiden sisältö pitää olla, missä on lähisairaala, kaikkea sellaista niin kuin hyvin käytännönläheistä asiaa, mutta niin kuin se rakenne, mikä nyt on löydetty pari vuotta sitten, viime vuonna, milloin se oli, niin on kuitenkin se hyvä rakenne, jolla varmaan jatketaan toivottavasti aika pitkään, ettei meidän tarvitse kirjoittaa 20 sivua aina uudestaan. Joo. Ja teillä ei myöskään teidän tapahtumallenne, jota olette nyt järjestämässä, vastuutan teidät siihen, niin tarvitse kirjoittaa tuota, vaan te voitte pyytää esim. Meiltä tuon meidän käyttämään ilmoituspohjan, jossa se on siis alun perin minihuutoa varten kirjoitettu ja siellä määritellään boffaus ja selitetään, mitä bofferit Siis, onko mitään missään, että minkä kokoinen toi tapahtuma pitää olla, että noin vaaditaan? 200 ihmistä järjestyksen valvontaan. Ja sekin on vähän niin ja näin, että onko vai eikö. Ehkä tämmöinen vähän vinkki, mitä ei voi sanoa, mutta voi olla 199 kävijää ja sen jälkeen tulee vieraita. Ehkä tämmöisiä voisi olla, haluaisi siis se väistää, että voi olla tämmöisiä mahdollisesti ehkäisytapahtumissa. Joo, no tämä nyt on toki kysymys kylmäpäisyydestä, mutta olkaa mieluummin, nämä on ärsyttäviä juttuja, mutta loppujen lopuksi pieniä asioita, jotka toivottavasti voivat pelastaa perseen. Poliisin nettisivuilta löytyy semmoinen ihanainen lista, missä on kaikki, että jos yksikään näistä täyttyy, niin sitten tarvitaan ilmoitus ja siellä on muun muassa alkoholi, kävijämäärä, jos se jatkuu kello X-X välillä silleen yöhön tyylisesti ja kaikkea tämmöistä. Joo, se käy aika äkkiä, että siinä kohtaa kun joutuu tekemään ilmoituksen poliisille yleisötapahtumasta ja niin kun sieltä sanottiin, se kynnys ei mikään kauhean korkea ole, niin siinä kohtaa sitten ruvetaan vaatimaan myös muita dokumentteja, varsinkin turvallisuussuunnitelmaa, pelastussuunnitelmaa. Ja vaikka ne on tommosia hirvittävän isoja ja pelottavia sanoja tossa, niin ainakin mitenkä niin itse olen saanut viranomaisohjeet pelastussuunnitelmien vaatimiseen, niin se on käytännössä sisällöltään se, että miettikää, mitä teidän tapahtumassa voi käydä. Jos se asia käy, mitä te teette? Se on käytännössä niin noiden dokumenttien pääasiallinen sisältö. Kyllä, ja viranomaiset on yllättävän yhteistyökykyisiä tässä, eli jos sä kysyt niiltä, että no mitä te haluatte, niin ne aika lailla kertoo kyllä mitä ne haluaa. Ja tuo on aika lailla mitä ne kertoo silloin, mitä juuri kuultiin. Lisäksi poliisi vaatii, että on toiminnan vastuuvakuutus. Se on semmoinen halpa vakuutus, joka takaa sen, että jos teidän osallistuja tai tapahtuma polttaa sen koko mestan, mikä siellä on, niin ehkä se vakuutus sen korvaa ja meillä ei ole liitto konkassa sen jälkeen. Se on monella tavalla mainio vakuutus, koska se on nimenomaan se sallii myöskin se, että asia johtuu järjestäjän huolimattomuudesta ja nimenomaan sen. Se ei myöskään hirveän kallis. Joo. Se ei pankkia kaada sama kuin.
Ja mainittakoon tuosta, siellä on ilmoitus yleisötapahtumasta, niin riippuen, että mitä siellä tapahtumassa aiotaan tehdä, eli no sanotaan etenkin, jos ajatte tarjolla alkoholia, niin te olette varmaan toimittamaan näin pitkän liudan lisää dokumentteja siitä, miten ja millä luvilla. Ja siellä on paljon muitakin tällaisia, jos on ilotulituksia, jos siellä otetaan henkilöitä huostaan ja siellä takavarikoidaan esineitä. Kaikki ne vaikuttaa siihen, mitä teidän pitää poliisille silloin toimittaa. Oliko sulla? Vähän uutelleen siihen liittyen. Sanotaan, että 2015 sotahuuto oli alueella, missä oli toi taverna, joka tarjoilee alkoholia. Niin liittyisikö tämmöinen siihen? Heitä nyt vaikein kysymyksen ehkä kenties, mutta eli siis olisiko semmoinen alue, että se liittyisi siihen teidän järjestää ongelmaan vai ei? Ei liity suoraan, koska siellä on anniskelupaikka jo valmiina ja siellä paikalla on anniskelulupa jo siihen paikkaan. Se nyt on vaan sillain sattumoisin meidän yleisötapahtuma on siinä alueella. Se menee vaikeaksi siinä kohtaa, mikäli siinä tapahtumassa anniskeltaisiin alkoholia. Ja onneksi kukaan urheilutapahtumassa ei ole alkoholia. Ja siis, kyllä se vähän vaikuttaa muistaakseni niihin lappoihin. Siinä pitää sitä alkoholin käyttöä ottaa huomioon eri tavalla kuin kuten meillä nykyään on, että me ei syynätä, että tuoko joku sen määräkoiran kaljaa mukaan vai ei. Mutta ei se kovin merkittävästi sitä vaikeuta. Ja mitä tässä ei ole mainittu, niin toki kun ruokailupalvelu tulee ulkopuolelta, niin heillä on oma vastuunsa omista luvistaan, mutta se ei osu meidän tontille, kun me ei tarjolla sitä ruokaa, vaan me ostetaan se palvelu. Se on silloin heidän ongelmansa ilmoittaa niistä. Tai siis, this is a technicality. Se osuu meidän tontille, koska me ollaan se, joka tarjoaa ruoan osallistujille. Mutta kun se on käytännössä aina niin kun elintarviketoimija, joka sen ruoan tarjoaa, niin sit ne hoitaa sen, koska se menee niiden tontille. Me päästään vaan toteamaan, että ne hoitaa. Kyllä. Ja sitten saattaa olla kuntakohtaisia ilmoituksia, eli riippuen missä se järjestää. Eli esimerkiksi tällainen kuin leirintäalueilmoitus saattaa sellaisen joutua tekemään riippuen missä kunnassa järjestää, mutta oma kokemukseni on, että harva kunta edes tietää, että he vaatii sellaista. Ja ne kunnat, jotka tietää, niin oi, se on homma. Mutta Ville Halminen on voittanut viikon mittaisen G-maiden-painin Muuramen kunnan virkaintoisen tekijän kanssa. Jep. Joo. Mulla olisi tohon vielä yksi, kun teillä on sudenkuopat aiheena, niin tuossa on siis yksi sudenkuoppa, mihin itse olen langennut kerran vai pari, joka on se, ilmoitus yleisötapahtumasta tulee toimittaa poliisille viikkoa ennen tapahtumaa, mutta turvallisuussuunnitelma sen sijaan tulee toimittaa muistaakseni 2 viikkoa, ellei jopa kuukautta ennen tapahtumaa. Joo, kiitos. 2 viikkoa ennen tapahtumaa pelastuslaitokselle. Ja sä et voi varsinaisesti tehdä ilmoitusta yleisötapahtumasta, mikäli sä et ole turvallisuussuunnitelmaa toimittanut. Ja pelastuslaitokset on ainakin omalla kohdalla ollut hyvin ymmärtäväisiä, mutta parempi se on tehdä ajalta. Mutta se on se, että nuo kaikki dokumentit, niin ei välttämättä se edispäivä ei ole se ihan sama. Älkää jättekö viivettä. Mikäli sen leirintäalueen suunnittelun joutuu tekemään, niin senteri on sitten kuukausissa. Jep. Olikohan ehkä enemmänkin, mutta ei ehkä sen varmaan selvittää jokainen, joka joutuu sen tekemään, mutta joo. Paasaanko minä vielä näistä? Mulla riittää sanoja. Ainakin jaoista. Armeijan jaot on varmaankin enemmän tai vähemmän ehkä sotahuutospesifi juttu, mutta toki joka tapahtumassa on jotain osapuolia, jotka taistelee jollain tavalla keskenään. Ja ehkä riippuen tapahtuman luonteesta ne voi olla epätasaisia by design, mutta yleensä varmaan halutaan aika tasaiset osapuolet, jotta niitä voidaan sitten pyöritellä ja kaikilla on kivaa, kun ei häviä koko ajan. Mutta siinä tulee miljardi ongelmaa ja hankaluutta, miksi sellaisten tekeminen nyt minun näkökulmastani sotahuutokontekstissa on todella haastavaa. Eli esimerkiksi, pitääkö ne olla numeerisesti samankokoisia ne armeijat? Pitääkö jokaisen, jos on 6 armeijaa ja 600 osallistujaa, pitääkö jokaisen armeijalla 100 henkilön armeija? Vai voidaanko me luoda numeerisesti epätasaisia armeijoita ja sanoa, että me luullaan, että tässä armeijassa on niin paljon vahvoja joukkoja, että ne on yhtä hyviä kuin tämä armeija, jossa on enemmän väkeä. Jos näin tehtäisiin, niin minun nimeni revittäisiin Suomen Poffa Discordissa hyvin äkkiä kappaleiksi.
Mutta ehkä tätä tullaan joskus testaamaan. On varmasti miljoona ihmistä, jotka sanoo, että näin ei voi tehdä, että tämä on ikävää. Sitten lisäksi, minkälaisia aselajeja missäkin armeijassa on? Pitäisi olla aika lailla samaa. Eli voitte varmasti kaikki kuvitella, että jos tehdään armeijassa on pelkästään skirmijoukkueita, niin siitä nousee hirveä haloo. Ja ehkä ihan syystäkin, jos on esimerkiksi siltatyöntöä, niin mitä ne skirmijoukkueet siinä tekee? Katsoo sivusta, kunnes ne linjaryhmät on kuullut eestä pois ja voi. Tai sitten päinvastoin, jos on laaja kenttä ja on pelkkiä linjaryhmiä, niin mitä ne siellä sitten tekee? Juoksee niiden skirmareiden perässä eikä ikinä saa niitä kiinni. Eli vähän tavallaan jokaista tällaista aselajia pitäisi löytyä joka armeijasta. Ja meillä on vaan rajattu määrä joukkueita, jotka toteuttaa tietynlaisia pelityylejä, niin on aika hankala rakentaa tasaisia armeijoita. Ja muistakaa, että nämä ongelmat tavallaan kasautuu. Nämä ei mitenkään skippaa toisiaan tai sulje toisiaan pois, vaan pitää saada numerinen tasa-arvo, pitää saada aselajin jakauma. Ja tavallaan, miten se sanoisi poliittisesti, täytyy arvioida joukkueiden todellista suoritusvoimaa. Eli kaikki 50 hengen joukkueet eivät ole yhtä vahvoja tulostensa perusteella. Uskokaa tai älkää, mutta näin se on. Ja siinä täytyy olla realisti, kun tekee niitä armeijoita. Ei voi katsoa vaan, että jos luvut täsmää, niin meillä on hyvät jaot. Joo, ja siinä on myöskin vähän semmoinen viestinnällinen haaste, että esimerkiksi ryhmien imagot vaikuttaa aika paljon siihen, että miten jakoihin suhtaudutaan, kun ne julkaistaan. En tiedä. Se on jotenkin semmoinen klassikko, että jollain muertella maustetaan sitä niin kuin jotenkin heikon tuntusta armeijaa. Tämä oli ehkä semmoinen niin 5 vuotta vanha referenssi. Mutta joo, tosiaan, koska ryhmäkokoja on suunnilleen 5-70, niin ne rakennuspalikat ei ole sellaisia, että sä saat itse päättää, minkä kokoisia ryhmiä sä jakelet sinne armeijoihin, vaan osallistujat ne meille ilmoittaa, ja yleensä joskus vuodenvaihteessa sotahuudon järjestäjät tekee sellaisia kyselyjä, että mitä te olette, keitä te olette, montako teitä tulee, ja sehän on ihan arvaus kaikilta siinä vaiheessa. Mutta pitkälti niiden arvausten perusteella niin jakoja lähdetään muodostamaan. Siihen tehdään vielä oma arvaus. Kuinka paljon me luotetaan tähän arvioon, kuinka paljon me luotetaan tähän arvioon. Kyllä. Klassinen 5/2. Kyllä. Tässä oli lähtökohtana se, että tapahtuman luonne vaikuttaa paljon jakojen suunnitteluun. Monesti halutaan tasapuolisuutta, mutta on myös toisenlaisia tapahtumia. Joo, tai mulla kirjoittama lausunto tonne, että kyllä mä haluan, että kaikki haluaa tasapuolisuutta, vaikka on kuinka hupi tapahtuma. Jos nähdään torassakin, että jos yksi puolet koko ajan kuokkaa, niin jos näkevän ei niin voi naurattaa enää siinä vaiheessa. Että pitää yrittää jollain balansoista asiaa, peli on toimilla tai jollain muulla vastaavalla. Se on välillä erittäin haastavaa. Joo, kyllä. Ja mä lisäsin tonne vielä vähän tämmöisen kysymyksen, vähän ehkä poleeminen kysymys, vai haluavatko todella tasapuolisuutta? Tai että sehän on, jos me puhutaan kilpailutapahtumasta, niin kilpailun luonne on se, että joku voittaa, ja jos joku on paljon parempi kuin muut, niin joku voittaa reippaasti. Ja se on niin kuin, mun mielestä se on niin kuin tarkoitus, että kaikilla on tasapuoliset mahdollisuudet jossain määrin. Ja sitten se tapahtuma viikonlopun toteuma voi olla tosi hurja. Ja voisi olla, että jos tapahtuma oltaisiin järjestetty seuraavana viikonloppuna, niin oltaisiin saatu eri voittoja. En mä tiedä, tämä nyt on filosofinen kysymys siitä, että mihinkä todella voi vaikuttaa. Siis, en tiedä onko moni, mutta ainakin jotkin on toivoneet sitä, että joskus sotahuutoon tulisi semmoiset niin kuin tavallaan dynaamiset jaot, että niitä armeijoiden joukkueita voitaisiin kesken tapahtumaa jotenkin muuttaa. Ja siis järjestäjän näkökannalta toi ihan mahtavaa. Silloin lauantain jälkeen saataisiin varmasti aivan täydelliset jaot, mutta kattokaa niitä joukkueita, jotka suostuu sitten heiteltäviksi minne sattuu. Kun on ensin voittaneet liikaa, niin sitten laitetaan ne vähän heikommalle osapuolelle. Ne joita heitellään, niin niillähän on kivaa. Niin mutta siis joku on siihen epätyytyväinen kuitenkin. Jotkut väittää näillä, että nuorten voittajien kanssa sotahuutossa. Niin, tämä on yksi Kyllä. tulkinta. Ja sekin niin kuin, jotenkin on tulkinta aina, joka tehdään tapahtuman jälkeen, ja ollaan se, että ai se, mähän sanoin. Joo. Tämä oli alusta asti. Joo. Kyllä. Jos valittaa kaikesta, niin jossain valituksessa tulee olemaan oikeassa. Sitten skenaarioiden vaatimat valmistelut, eli toki vaikka siellä on se pelto, jos on pelkkiä kohtaamisia, niin ei se paljon valmistelua vaadi. Lähinnä päätetään, että tuolta ja täältä. Mutta jos siellä on linnaa, niin linna pitää rakentaa. Ja pahimmassa tapauksessa ne paalit joutuu tekemään itse.
Ja no, voit kertoa paaleista, jos haluat, mutta joo, siellä on paljon muitakin juttuja, jotka pitää valmistella. Ja jos sellaisia skenaarioita on suunniteltu, jotka niitä vaatii, eli hallinta-alueet, riskipisteet, vesien nuolipisteet ja aluerajaukset. Ja aluerajauksella tarkoitan sekä niitä niin kuin pelialueen reunojen rajoja, ne pitää jotenkin merkata, että tästä ojasta ette saa mennä yli. Tai sitten sellaisia vaarallisia alueita, että siellä on joku valtava kuoppa keskellä kenttää, niin se pitää rajata pois. Ja se vie jonkun verran resursseja, että joku kiertelee siellä montakohan hehtaaria lie ennen sotahuudon alkamista torstaina tai perjantai-aamuna. Tämä tarvitaan työmäärä yllättää aina. Et mekin ajattelin vaan, kyllä me 2 päivää riittää ihan hyvin, mutta kyllä se aina tulee kiire. Muista, ei kukaan vienyt kiviä sen metsään, kivi pitää spraymaata kyllä vielä eka. Kukaan tuli spraymaalia, no mehän kaupassa spraymaa, joku spraymaalla pitää kuivua, viedä metsään. Ja toinen vielä, mikä skenaariossa pitää muistaa, on se, että siellä on vähänkään erilaisempia skenaarioita. Otetaan tämmöisiä skenaariohenkilöitä sinne tekemään tehtäviä. Joku pitää olla se peikko metsässä, jolla on 1 laini, tai joku seksuaalinen demoni metsässä, tämmöisen. Joku pitää olla se, ja sillä muistaa, että tämmöistä tyyppiä sitä varten. Ja kaikki tämä maksaa, mihin päästään myöhemmin vielä. Että. Joo, meillä on työvoimasta ja sen koordinoista oma slaidinsa, mutta no joo, ei mennä siihen vielä. Kyllä, ja toi skenaariosuunnittelu on varmaan semmoinen, että nyt ei mennä ehkä syvemmälle siihen, mutta on hyvä olla suunnitelma ja suunnitelman lisäksi vielä varasuunnitelma, koska tapahtuma on täynnä niin kuin pyöriviä noppia ja yllätyksiä. Yhtäkkiä voi tulla raekuuroja ukkosta, voi tulla joku viesti, että hei, sori, ruokailu myöhästyy puoli tuntia tai mitä tahansa muuta vastaavaa. Sellaista niin kuin läpikäsikirjoitettua boffaustapahtumaa on vaikea järkätä. Se vaatii paljon joustavuutta, pitää hyväksyä, pitää vaan puhata omat lentilapsensa, että kaikki aina voisi saada. Joo. No, haluan skenaariosuunnittelusta vielä sanoa sen verran, että silloin aikanaan nähtiin se ojaseisoskeluskenaario, tänä vuonna päästiin sitä vähän ehkä toistamaan, mutta jos ja kun suunnittelette skenaarioita, niin muistakaa, että osapuolilla pitää olla joku syy liikkua sieltä, mistä ne aloittaa, muuten ne ei liiku sieltä. Joo. Oho, mä ajattelen. Puhuhan sä välillä. Mä puhun välistä. Yksi tärkeä osa tapahtumaa on se kaiken tavaran viimeisen tapahtumapaikalle, mikä on yllättävän kallista, hidasta, ylipäätään hankalaa. Mäkin muistan, kun mentiin leijusalta, mutta hei, käy oikein sohuvarasta. Ihan pieni pikkuhomma se on. Se ei ollut pikkuhomma, se ei ole hirveän pieni. Se oli 2 järkyttävää arkku pitää kantaa. Kaikki tämä pitää tehdä sinne. Jonkun on tehtävä se aina. Se vaatii resursseja. Sitä varastoa myös sijainti on myös, nyt on Tampere, mikä on ihan hyvä sijainti. Ennen muistaakseni, oliko se Helsingissä? Sohuvarasto. PK-seudulla noin Kirkkonummen läheisyydessä semmoisessa metsässä, johon ei pääse muun muassa viikonloppuisin. Niin tämä nykyinen tila on paljon parempi, kun se pääsee kohtuu helposti sen varastolle. Mutta tavaran määrä yllättää aina. Että tuossa oli 2-3 peräkärryllistä, kuulostaa vähän alakanttiin, kun tavaran määrä me tuodaan, mutta... Siis siellä lisäsin tuohon, niin siellä Sotahuudon tai Lajiliiton varastolla on noin 2-3 peräkärryllistä. Se mitä tapahtumaan oikeasti... Todennetusti yksi tosi tiiviisti pakattu peräkärryllinen plus 1 peräkontti. Terveisin toi tyyppi on roudallassa semmosessa tänne Tampereelle. Siinä ei ole sulle enempää kauan pakastaa paremmin. Okei. No Tetris-taitoja on monenlaisia. Kyllä. Sä puhut tuosta jätehuollosta. Joo, totta kai mä haluan puhua jätehuollosta. Eli jos en muista ihan väärin, niin jätehuolto on varmaan toiseksi suurin menoerä Sotahuudossa ainakin, ja varmaan kaikissa tapahtumissa, joissa joudutaan niin kuin ulkopuolta tilaamaan. Ja kun sanon jätehuolto, niin tarkoitan, että sinne tuodaan pajamajat, käsienpesupisteet, roskikset, jätelavat ja niiden kaikki kuljetukset, käsittelymaksut, mitä siihen kuuluukaan, niin kuuluu tuohon hintaan. Ja se kannattaa ehdottomasti kilpailuttaa, ja niin kuin nyrkkisääntönä, mitä kauempana olette isoista kaupungista, niin sitä kalliimpaa se tulee olemaan. Eli esimerkiksi siellä Murmensuussa se oli suhteellisen halpaa, koska me oltiin lähellä Jyväskylää, mutta nyt kun oltiin tuolla Ikaalisissa, niin se oli vähän hinnakkaampaa, koska se piti olla Tampereelta asti. Lähempänä ei tainnut missään edes olla, että olisi voinut saada. Ja cateringista ehkä sen verran mainittiinkin jo vähän, että se on tietenkin nykyään ainakin ulkoinen toimittaja, joka se on toteuttanut ja hoitaa melkein kaiken itse, ja se on Sotahuudon näkökulmasta ollut kai lähes aina, modernina aikana, läpilaskutettavaa. Anteeksi. 09 alkaen ollut ainakin. Joo, no voidaan sanoa käynnissä aina, kun se oli mun ensimmäinen Sotahuutoni. Mutta joo, läpilaskuttava tuote, eli siitä ei jää mitään järjestäjien kassaan, eikä
No oikeastaan kyllä sitä joudutaan vähän maksamaan, kun tarjotaan ruokailuja työvoimalla. Mutta hekin tarvitsevat jotain. Sähköä yleensä, ehkä vettä, riippuen toimittajasta ja mitä heidän kanssaan sovitaan, ja yleensä aika paljon tilaa. Mutta riippuu mistä roikkuu. Sitten on myös paikkoja, mitkä itse tarjoaa sitä on tämmöisiä bed and breakfast-paikkoja, hääpaikkoja, mitä itse tarjoaa. Teidän kanssa on aika vaikea lähteä enää hankkeisiin, mitä sitten tulisi muu tekemään. Itse en suosta tämmöistä tätä neuvottelutaktiikkaa, että se pitää vain niillä, että nyt tämä on vähän kalliimpaa, kun nämä tekee sen. Mutta silloin pitää olla tosi tiukka niistä realiteeteista, että millaista tapahtumaa ollaan järkkäämässä. Tämä on oikeasti 600 ihmisen urheilutapahtuma sotavuoden tapauksessa ja ihmiset tarvitsee oikeasti kunnolla ruokaa, eikä se voi olla mikään salattu. Joo, mä laitoin tuommoisen vähän herättelevän kysymyksen, että tuleeko tulevaisuudessa muitakin palveluita kolmalta osapuolelta. Eli tästä on vähän jo kommentoitukin siellä Suomen Boffa Discordissa, mutta vapaaehtoisia näihin tehtäviin on vähän haastavaa löytää. Ja jos se on niin haastavaa kuin on ollut jatkossakin, niin ehkä niidenkin ostamista palveluna kannattaa harkita. Ehkä ei ihan olla vielä siinä tilanteessa, mutta näkisin, että ei olla kovin kaukanakaan. Ja äänentoisto ja tapahtuma-aikainen tiedotus, se on varmaan myös yksi niitä kohtia, joista kävijöiltä tulee aina palautetta, että en kuullut, en tiennyt mihin mennä, niin edelleen. Ja siitä on paljolti syyttäminen äänentoistoa. Toki ehkä vähän suunnitteluakin, mutta vähemmän ehkä sitä. Ja jos on se iso PA-systeemi, joka kuuluu kaikkialle, niin se on todella helppoa. Niin kuin Murmessa oli sillä yhdellä järjestelmällä, joka oli yhdessä paikassa koko viikonlopun, niin saatiin kaikki tiedotettua. Ehkä skenaarion lopetusääni oli megafonilla, mutta ei sekään välttämättä. Mutta ne megafonit on ihan auttamattomat, ne ei vaan riitä. Mutta se, että mihin saat semmoisen äänentoistojärjestelmän, johon kuitenkin pitää pitää sähköt, johon kuitenkin pitää olla säältä suojassa, ja pahimmassa tapauksessa sen pitää vielä liikkua, niin siinä on jonkun verran suunnittelemista ja miettimistä, että se saa toteutettua. Kuka ja mistä se tuodaan. Niin, ja kaikki tämä maksaa. Jep. Enemmän tai vähemmän. Joo, onneksi meillä on Skeneen sisällä tällainen niin kuin yksi organisaatio, jota se kyllä helpottaa. PA-laitteisto on nyt pelastanut monenkin tapahtuman. Kyllä. Olisi taas, niin jos täällä joukossa on niitä, jotka pohtii, että voisi joskus järjellä boffaustapahtumaa, niin Pelluviekkaloliittohan on aivan loistava taho, jolta kysyä, että hei, onko teillä tämä, koska vastaus todennäköisesti on kyllä. Löytyy EA-kamat, löytyy vesihuoltoon tarpeista, löytyy aika paljon kaikkea muuta, niin ei tarvitse kaikkea niin lähteä hommaan rinnakkaisesti. Löytyy myös kontakteja. Joo. Esimerkiksi PA. Liikkuva PA järjestyy se teoriassa kontaktien kautta. Joo. Opittiin tämä asia vähän liian myöhässä tällä vuodella. Joo, kuten mainittua, niin suurimmat ainakin sotahuudon menoerät tuossa järjestyksessä tämä on vuodelta 2023, niin aluevuokra, etehuolto, vapaaehtoiskustannukset. Ja toki nyt riippuu, että mitä minkäkin termin alle lasketaan, että miten suureksi se piirakan palanen siinä kasvaa, mutta kyllä aluevuokra varmaan on ollut pitkään jo se suurin menoerä sotahuudon osalta. Ja toki nyt on ollut kanssa Discordissa paljon keskustelua siitä, että vapaaehtoisten palkitseminen, heidän paikalle saaminen ja muu sellainen vie yllättävän paljon rahaa, sillä nykyisellään pääsee periaatteessa ihan tuntityöhinnalle, jos saa sen tavallaan täyden paketin oman työnsä vastineeksi. Mutta se on yllättävän suuri menoerä. Joo, ja ehkä tuohon aluevuokraa voi myös niin kuin sanoa, että se on myöskin niin kuin se piirakan palanen, joka on kasvanut aika nopeasti. Et jos vertaa vaikka sen Muuramen sopupaikan hintaa vuodelta 2014 versus 2023, niin se oli yli kaksinkertaistunut siinä välissä. Inflaatio näkyy siinä. Niin, ja aluehan oli oikeastaan vain huonontunut, koska ei siellä metsässä voinut olla. Kyllä. Tässä näkyy näitä, vähän hämää, että näin halpa alue, mutta meillä alueessa kuuluu myös jätehuolto. Joo. Me samassa, koska meillä on niin paljon pienemmät tapahtumat, me ei tarvitse mitään ulkoisella jätehuoltoa sieltä, pystyn pyörittämään sen kautta. Mutta se paikka maksaa, mitä isompi tuntuu, että se skaalautuu niin eksponentaalisesti tapahtuman koon mukaan se paikka. Sohun paikka on paljon kalliimpi suhteessa kuin Toran paikka, koska se on vaan niin paljon isompi, se tarvitaan niin paljon enemmän kaikkea. Se nostaa hintoja. Joo, tuohon en nyt muista kyllä hintoja ihan sun tarkalleen, mutta sanotaan, että sopupaikan vuokra pyörii jossain 6 ja 10 000 välissä. 10 000 olisi varmaan jo
hälyttävän kallis, mutta jotain siihen luokkaan. Meillä oli tonnin. Mut joo, ja me otettiin tähän tämmöinen vertailuinfo, että kulut per osallistuja on kolminkertaistuneet ensimmäiseen sotahuutoon verrattain. Toki ensimmäinen sotahuuto ehkä on anomalia tässä, niin. Jos me 2010 verrattuna se oli niin kuin yli kaksinkertaista. On. Eli nyt suunnilleen kulut per osallistuja tapahtuman järjestämistä oli muistaakseni 55 €, jos en väärin muista. Muistatko Joonas paremmin? En muista ulkoa, mutta vertailin näitä kuluja kyllä tuossa aika paljon, että voitaisiin tänä vuonna pyöräyttää muutamat noista toisinpäin. Mutta jos, ja tosiaan näihin kuluihin ei oteta sitä ruokailua ollenkaan huomioon, koska kuten mainittu, se laskutetaan läpi, se ei niin kuin tavallaan merkitse meille. Mutta mitä mun piti sanoa? Unohdin jotain. Tässä mä kirjoitan, että mun on ok, että tapahtuma maksaa. Että kun me laji on kuitenkin kehittynyt vuosina, kaikki on, niin kuin, tämä laji on ylipäätään vanhentunut ja keskiluokkaistunut. Niin on mustan ok, että tapahtuma voi olla kalliimpia. Että voi suoraan maksaa enemmän, kun vertaa paljon maksaa yksi festariviikonloppu. Se on vähintään 300. Meidän POFAS-tapahtuma on varmaan 100 sen ruokineen. Et se on ihan ok, että tapahtuman saa maksaa, koska tosiasia on se, että kaikki on nykyään kallista, myös POFAS pitäminen. Jos me halutaan vapaasti, hyvä tapa, joutuu ehkä maksamaan enemmän jatkossa. Se on vaan kylmä realiteetti, mikä pitää hyväksyä tässä niin lajina, että asiat tulee maksamaan enemmän. Sitten jos puhutaan myös työvoiman piilokuluista, sitten hyvin yksi työntekijä tulee maksamaan tuplasti sen, mitä normaalisti, koska tosi usein meidän työntekijät on sellainen, jotka olisi muutenkin tullut tapahtumaan. Eikä tulee muutenkin tapahtumaan, jos mä annan ilmainen tapahtuma ja ruokailu. Ja ruokailu on suoraan pois meiltä. Et se voi hyvin olla tuplasti se, mikä kulut, mitä olisi tullut. Hän olisi tullut poffaamaan vaan, maksan meistä, se tulee poffaamisesta, ottanut muutenkin ruokailun muutenkin. Työntekijä joutuu maksamaan sitä hänelle järjestäjänä, tulee erittäin kalliiksi. Esimerkiksi meillä oli tosi pieni tiimi Torassa, meillä oli alle 20 tekijää tapahtumaan. Meillä annettiin ehkä 10 ruokaa. Niille, jotka oli koko ajan pääjärkkärit ja äänenpehti, oli koko ajan töissä, niin sai ruoan meiltä. Kukaan muu ei saa ruokaa. Ihan vaan sen takia, että rahaa ei vaan ollut. Oli pakko tehdä voittoa. Sitten tähän joudut tekemään. Taas me joudutaan nyt ehkä vähän heräämään siihen, että asiat maksaa. Joko lipun hinta nousee, tai työvoiman määrä laskee, tai edut laskevat. Se on kylmä erä, että jonkun pitää tästä valintoja joudutaan tekemään jatkossa. Joo. Ja tosiaan, niin mitä mä unohdin sanoa, niin jos ja kun kulut per osallistuja oli tänä vuonna 55 €, niin mitä me osallistujien maksoi? 52? Oliko se niin kallis? 45. Niin, laskekaa siitä. Mutta jep. Ja sitten on jonkun verran jokavuotisia hankintoja, eli esimerkiksi vaikka rannekkeita, niitä kuluu jatkuvasti, niitä pitää hommata, ja nekin, kun niitä hommaa tarpeeksi monelle sadalle ihmiselle, niin alkaa maksamaan. Toki jos ne muistaisi tilata etukäteen tai tietäisi, että niitä on käytetty, että niitä voi tilata etukäteen, niin saisi ehkä halvemmalla. Lippurimat maksaa todella paljon. Joo, armeijan lippujen ne pyörörimat, tangot on aivan hävyttömän kalliita, ja ehkä niitä ei pitäisi lahjoitella aina pois, koska tekeekö niillä joku jotain? Ja sitten kun jokainen, joka tällä hetkellä pohtii, että no miksei sitten käytetä edellisen vuoden lippusalkoja. Fakta on se, että kun ne liput katoaa siinä kohtaa, kun tapahtuma päättyy. Tämä on käynyt mulle 3. Niin. Mennään eteenpäin. Joo, lyhyesti tosiaan tästä työvoimasta. Eli vaikka nyt tässä manaattiinkin alimpaa mahdolliseen paikkaan, että ovat niin kalliita, niin uskomattoman tärkeä osa tapahtumaa ja tapahtumat ei pyörisi ilman motivoitunutta ja innokasta vapaaehtoispoolia, jota meidän skenessä onneksi on jollain tavalla. On paljon halua ja intoa auttaa, jes, kiitos siitä, mutta välillä niin kuin se iso haaste on siinä, että saataisiin kanavoitua sitä halua ehkä sellaisiin kohtiin, joissa sitä tarvitaan. Ja isoin kipukohta tässä on niin kuin skenaarioiden aikainen työvoima. Kukaan ei halua missata skenaarioita, mutta jonkun pitäisi järkätä skenaarioita, ja se vaatii sitä, että joku on siellä laidalla huomiolivit päällä. Joo. Ja työvoimaa on myös hyvä koordinoida. Kiitos teidän. Te on sitä nyt niin kuin tehnyt oikein mallikkaasti ja hienosti. Joo. Ja tämä toki liittyy noihin aiemmin mainittuihin budjettikysymyksiin, että millä tavalla palkitaan työvoimaa. Toki niin kuin, ei kissa kiitoksella elä, mutta keskeisin juttu on se, että tarjotaan jollain tavalla merkityksellinen, huomioitu ja arvostettu olo, joka joissain tapahtumissa
on onnistunut jollain tavalla negatoimaan sen, että vapaaehtoisille ei ole käytännössä mitään etuja. Esimerkiksi ensimmäinen minihuuto, jonne ihmiset vaan tuli jotenkin suuresta sydämestä ja hyvää hyvyyttään tekemään jotain niin kuin jätehuoltonakkeja, eikä heille annettu kuin ylävitoset. Mutta joo, joissain tapahtumissa helpompaa kuin toisissa. Joo. Sitten oli tämä meidän turriporukka, eli turvallisuus- ja riskienhallinta. En mene tähän nyt tarkemmin, siinä on monta toimijaa mukana, mutta aiemmin mainitsin siitä turvallisuus- ja pelastussuunnitelmasta, että joo, sen saa helposti kopioitua meiltä, yes. Mutta sen lisäksi, että kopioitte sen, niin myöskin luette sen ja käytte ajatuksella läpi koko tiimin ja keskeisten tekijöiden kanssa ja käytte ne oikeat riskipaikat läpi. Ja totta kai, kun puhutaan boffauksen kaltaisesta lajista ja tapahtumasta, niin riskejä on myös hyväksyttävä. Et jos metsästä rupeaa merkkaamaan jokaista paikkaa, mihinkä ihminen saa itsensä satutettua, niin siinä on pitkä ilta. Sitten voidaan päättää viimeisenä iltana, että ei ole metsää. Se on toki myös ratkaisu. Mutta jossain määrin on niin kuin hyväksyttävä se, että olet järjestämässä tapahtumaa, jossa hyvin todennäköisesti on useampi, pienempi tai suurempi EA-tapahtuma. Sitten meillä oli viimeinen kohta, tämä henkiset resurssit ja oma jaksaminen. Joo, voisi tähän nopea loppuun sanoa, että tapahtumajärjestelmässä on 3 vaihetta. On A, B ja C-vaihe. A-vaiheessa on tosi kivaa. B-vaiheessa on ihan ok ja C-vaiheessa on ihan perseestä. Valitettavaa on se, että C on aika paljon. Alku on aina hauskaa, sitten tosi hauskaa miettiä, mitä kaikkea histe voisi tehdä. Sitten on vähän realiteetteja, tulee vähän stressiä. Sitten C-vaihe, kun kaikki on, niin kuin, että saa niin huuat vaan kaikille. Ja, niin kuin, mäkin muistan huutella aika monta kertaa Leiven viime sodassa, että, niin kuin, että pitää muistaa se, että se on tosi rankkaa. Se ei itsekään ymmärrä, kuinka rankkaa se niin kokee sen. On tärkeää muistaa se, että siellä on paljon porukkaa. Tässä on tosi paljon apua sen tekemisen kanssa. Ottakaa apua vastaan, muistakaa delegoida. Kaikki ei voi tehdä itse. Itse olin viime todassa perjantaina 2 aikaa poraamassa reikiä ämpäri jostain syystä. Vaikka meillä oli tosi paljon työtä, olisi voinut mun puolesta porata reikiä ämpäri, voisi itse vaikka nukkua. Ja muistakaa, että delegointi on erittäin tärkeää. Että on parempi, että sä delegoit, kun sä teet itse sen tapahtuman, jos olet pääjärjestämässä hommissa. Ylipäätään on tärkeää, pitää muistaa, yrittää itse jaksaa se loppuun asti. Se on rankka 3 päivää tai rankka 5 päivää tapahtumaa ennen aina. Ja pitää muistaa, että pitää luottaa siihen, mitä itse on tehnyt. Pitää luottaa omaltakin minuun, että tätä me tehdään. Pitää luottaa siihen kylänpäisyyttä, että vaikka sataa paljon vettä, silti vaan tehdään tämä. Vaikka vituuttaisi, vaan tehdään se. Että se on vain pakko nyt päätyyn asti niin sanotusti. Ja myöskin ehkä vähän sivuttiin jonkun verran semmoista, että on olemassa vastaansanojia ja nillittäjiä helposti päätöksiin. Ja jos ensimmäiseen sellaiseen ikäväsävyiseen kommenttiin lopettaa tekemisen, niin saa lopettaa aika aikaisin ja pitkälle ei päästä. Mutta ehkä tässä palataan siihen ideoinnin ja konseptoinnin arvoon ja merkitykseen, että kun on se kirkas idea siitä siinä alussa, niin voi loppuun asti jollain tavalla tukeutua siihen ja käyttää sitä ankkurina. Tuli kommentti vissiin Tuksulla. Koska sitä henkistä resursseja ja jaksamista ei ole, jos ei ole pitänyt itsestään huolta. Muistakaa syödä myös tapahtuman aikana. Muistakaa nukkua myös tapahtuman aikana. Muistakaa aina välillä käydä suihkussa. Silloin on tosi paljon kivempi olo. Ja silleen ylipäätään koittakaa pitää itsestään niin hyvää huolta kuin suinkaan mahdollista. Jos oma kuppi on tyhjänä, niin siitä on tosi vaikea kaataa muualle. Terveisin sohussa vähän lätkin liikaa ja oli sitten lauantai-illalla silleen vain pienessä lämpöhalvauksessa ohjaamassa ensiapuyksikköä pellolle. Joo, tärkeä pointti. Joo, tässä oli oikeastaan sisällön puolelta tämä meidän homma. Mä sanoin tuossa aluksi, ennen kuin Ami oli täällä, että me pidetään siihen asti, kunnes Ami painii meidät ulos täältä areenalta ja se tässä alkaa hiipien lähestymään. Meillä täällä minuutti aikaa käyttää tätä tilaa, joten kiitos teille tosi paljon ja jos näistä teemoista haluatte keskustella meidän tai toistenne kanssa, niin hitto vie tehkää. Tässä nyt tuli mainittua aika paljon näitä erilaisia dokumentteja tai muuta, niin niistä kanssa saa tarkempaa infoa kysymällä. Ja laitan nämä slidesit sinne Discord-kanavalle. Ja vaikka ollaan pelottu kaikessa mahdollisesti, lopussa kiitos seisoo. Joo. Kyllä kannattaa yrittää.
Joo, jostain syystä me kaikki ollaan vielä tekemässä tapahtumia. Joo, kyllä vaan. Mutta kiitos paljon. Kiitoksia. Kiitos vielä suuresti päivän vikalle puheohjelmalle ja sen pitäjille. Tämän summitin seminar-osuus on nyt ohi. Perjantai on käytännössä paketissa. Aikataulun mukaan tyhjätä puolelta. Hyvin ehditte. Annan teille vielä 20 minuuttia aikaa ottaa nopeat löylyt sekasaunassa, jos siihen on innostuneita ja teillä on pyyhe mukana. 5 vaille on pakko saada tila tyhjäksi. Mutta huomenna mennään matsaamaan Suomen mestaruusturnaukset ja illalla on syyskokous. Minä kiitän teitä kaikkia tästä ekasta päivästä ja nähdään huomenna. Merchia on saatavilla tuosta tiskiltä, MobilePaylla pystyy maksaa. Kiitos kaikille ja nähdään huomenna.